Moi! Mä oon vakaasti sitä mieltä, että kun sä aloitat opiskelemaan suomea, niin sun kannattaa ehdottomasti aloittaa puhekielestä. Tää johtuu siitä, että kaikki suomalaiset missä tahansa jokapäiväisessä elämässä puhuu vaan puhekieltä. Mä linkkaan tähän alas videon tästä aiheesta. Mutta jos sä oot jo aika edistyneellä tasolla ja ymmärrät ja puhut suomen puhekieltä suht hyvin, niin sä saatat haluta oppia myös suomen kirjakielen. Mutta miten? Onko nyt aika opiskella suomen mestari ykkösestä vitoseen? Jos sä haluut, niin mä en estä sua, mutta mun paras vinkki suomen kirjakielen oppimiselle on ala lukea kirjoja suomeksi. Koska kaikki kirjat suomeksi on kirjakielellä, lukuun ottamatta ehkä jotain dialogeja ihan suomalaisissa kirjoissa. Ja luonnollinen oppimistapa toimii myös lukiessa, sä omaksut suomen kirjakielen samalla kun sä luet suomeksi. Ja mulla on sulle kaksi vinkkiä, miten alkaa lukea suomeksi. Ensinnäkin, ehkä kaikkein helpoin, mutta silti mielekkäin tapa alkaa lukea vieraalla kielellä on lukea sarjakuvia. Sarjakuvat on niin paras resurssi, koska sä voit seurata tarinaa kuvien avulla. Ja sarjakuvien koko kerronta perustuu hyvin pitkälti dialogiin, koska lähes kaikki teksti on puheenvuoroja. Sarjakuvat ei todellakaan ole pelkästään lapsille. Mä ite luin just pari sarjakuvaa ranskaksi ja mä näin melkein painajaisia niistä. Mä en tiedä kuinka paljon sarjakuvia käännetään suomeksi, mutta mä ainakin oon lukenut kaikki Asterixit ja Lakkiluket suomeksi ja näitä löytyy ihan joka kirjastosta. Toisen vinkin mä kuulin yhdeltä mun opiskelijalta, enkä mä ollut itse koskaan pannut tätä merkille, mutta kun mä aloin ajatella asiaa, niin tää on todellakin totta. Eli kannattaa aloittaa lukemalla suomeksi käännettyjä kirjoja, ei alkuperäisiä suomalaisia kirjoja. Jotain aina katoaa käännöksessä, joten käännettyä kirjaa on helpompi ymmärtää. Ja mä suosittelen, että sä aloitat lukemalla sun lempikirjan käännöksen. Mä ite luen aina jonkun Harry Potterin sillä kielellä, mitä mä opiskelen. Mä tiedän jo sen tarinan, joten sitä on helppo seurata, vaikka kaikki sanat tai muodot ei oiskaan tuttuja. Tässä oli mun vinkit suomen kirjakielen oppimiseksi lukemisen avulla. Toivottavasti tästä oli hyötyä. Nähdään ensi videossa. Moikka!